Juu, moi vaan taas. Taas ollaan tässä Snowdog-projektin äärellä ja tosiaan nyt ajattelin, että tässä on nyt päästy näkemään, että Vekotin on saatu ainakin jonkunlaiseen kuntoon ja pelittää jollain tavalla, niin olisi hyvä tämmönen pieni kertaus ottaa tähän ja katsoa vähän, että mitä on saatu aikaiseksi ja tässä alkaa sitten kausikin pikkuhiljaa loppumaan, niin senkin takia varmaan hommat jää vähän tässä paussille ja ehkä sitten jatkuu sitten ensi talvena sitten. Mutta tosiaan tuossa on tehty video myöskin siitä, että kuinka tällä laitteella tehdyllä polulla sitten pääsee fatbikella ajelemaan ja saatiin polku jopa niin hyvään kuntoon, että sillä pystyy ihan kaperenkaisella maastopyörällä ajamaan ja toimi oikein hyvin, niin kun oli ollut kunnon pakkasyö ja sitä edeltävä päivä oli ollut plussakeliä, niin että kyllä täytyy sanoa, että polku oli kyllä timanttisessa kunnossa ja on vielä edelleenkin. Mutta jos kerrotaan vähän, että miten tämä homma lähti, niin tosiaan käytännössä jo aika lailla vuosi sitten hankin sen semmoisen kelkan aihion, mistä lähdettiin tekemään tätä hommaa ja ekassa videossa esiteltiin, minkälainen laite oli tullut hankittua ja sitten oli vähän purkua ja tämän tyyppisiä asioita ja sitten oli viime kesänä mulla tuossa tollasia noita voimasiirtoasenteluhommia ja sen tyyppistä juttua ja sitten päästiinkin jo testiajoa kuvailemaan ja se oli aika hauska setti sitten tuossa syksyllä päästä testailemaan pyöräkärryn kanssa laitetta. No sit siinä kävi niin, että ennen kuin tuli kunnon talvikelit, niin kerkisin vielä askarella sitten tämän kuomun tähän ja no sitten kun käytännössä pääsi testailemaan talvikelejä, talvikelissä kunnon ajoon, niin siinähän sitten aiheutui tai nähtiin kaikenlaisia ongelmia, että ei ollut mitään helppoa meininkiä ja kääntyminen oli tosi vaikeeta ja variaattorissakin oli ongelmia ja sitten välityksetkin todettiin aivan vääränlaiseksi ja sellaista kaikkea säätöä siinä oli ja sitten vähän pajalla tuli tehtyä ehostusta ja sitten jossain vaiheessa siinä sitten rupesi olemaan laite sellaisessa kunnossa, että sitten sillä oikeasti pääsi jo polkua tekemään eikä se ollut aivan ylitsepääsemätöntä hommaa. Mutta sellainen projekti oli tähän mennessä ja kyllähän siinä sitä työtä oli aika paljon, että ei ollut mikään sellainen ihan nopea juttu ja jos työtunneille laskisi aikaa, niin ei tästä minkäänlaista järkevää projektia saisi ainakaan nyt meikäläisen taidoilla ja näillä välineillä, että paljon meni aikaa ja tietysti nämä on mulle vähän nämä metallityöt ja tämmöiset moottorijutut, niin nämä on vähän vieraampia juttuja muutenkin mulle, ja itse asiassa esimerkiksi hitsaamista niin tämän hankkeen osalta niin kokeilin ensimmäistä kertaa varmaan 20 vuoteen, että tosiaan niin kaikenlaista erikoishommaa siinä ainakin itselle sitten tuli. No, tuossa nyt sitten jos miettii sitä, että mitä tässä voisi vielä parannella, niin ainakin tässä on toi ketjusuojus on sellainen, että se olisi hyvä siihen saada, kun jos käy niin, että sattuisi menemään ketju poikki tai irtoamaan tuosta, niin se ei ainakaan ampu sitten käyttäjää ja ehkä siinä voisi olla sitten myöskin jonkunlaista hyötyä siihen, että se ei niin kastu sitten välttämättä märäksi. Ja sitten sama on ton variaattorin osalta, niin sen hihnalla saisi olla joku suojus tuossa päällä, että jos käy niin, että se katkee kovemmassa vauhdissa, niin sitten se ei lävähtä sieltä naamalle. Jonkunlainen puskurisysteemi tänne eteen olisi hyvä saada, että täällä on tää mittarivaijerista tällä puolella ja toisella puolella on sitten tuo veto, jossa on sitten öljyä tuolla sisällä ja muuta, niin sinne olisi hyvä saada jotain vähän suojusta, puskuria ja muuta suojusta, ettei sitten kolauta sitä mihinkään kiveen. Sitten tässä jäällä kun ajelin tuolla noin, niin tää noin 28 kilometriä tunnissa niin alkoi tuntumaan aika hitaalta vauhdilta ja tähän mietin sellaista, että mulla itse asiassa on jo tohon niin kuin vähän pienempi eturatas ja ajattelin, että siinä voisi tehdä sellaisen, että saa vaihdettua kohtuuvaivalla ton rattaan tosta ja jos tarvii käydä jäälle tekemässä polkua tai muuten tasaiselle alueelle, missä tarvii vähän enemmän vauhtia, niin saisi sillä tavalla sitten sitäkin asiaa hoidettua. Se ainakin tuli mieleen.
Ja sitten se, että tuli testattua myöskin sitä, että syvemmässä lumessa siinä käy niin, että se kaivautuu tuo keula sinne ja sitten jää jumiin, ja sitten tarvii tuota lapioa. Ja siinä on nyt ajatuksena vähän sellainen juttu, että itse asiassa tilasin jo semmoset suksen kaltaiset osat tuohon eteen ja ajattelin, että jos siihen saisi semmoisella pikakiinnityksellä sellaiset sukset, että jos on semmoinen keli, että pitää syvässä lumessa ajaa, niin siihen voisi laittaa sukset siksi aikaa, ja että se pitäisi tuon keula ylhäällä, niin mä luulen, että se silloin saattaisi pystyä menemään syvemmässäkin lumessa. Mutta katsotaan sitä sitten ensi kaudella niin sanotusti. No, mitäs ehkä sellaista yhteenvetoa vielä moni on kysynytkin, että miksi tällainen laite, että miksei moottorikelkkaa esimerkiksi. Ja molemmissa tietysti omat hyvät ja huonot puolensa, mutta ainakin se tässä on, että tämä mahtuu kapeimmista väleistä, eli tuolla meidänkin polulla on aika tiukkaa mutkaa ja puita siinä lähellä, että sieltä ei välttämättä kelkalla edes mahtuisi menemään. Ja no sitten tämmöinen laite ei monessakaan maassa tarvii minkäänlaista rekisteröintiä eikä vakuutusmaksuja, ja siinä tietysti säästää ainakin kelkkaan verrattuna niin sitten rahaa, ja toki tämä nyt aika paljon edullisemmaksi kuitenkin tulee kuin sitten semmoinen kohtuullinen kelkka, niin kuin hankintakuluukin osalta. Mutta siinä ne melkein alkaa ollakin sitten ne hyvät puolet, että käytännössä tuossa, niin kuin näkyy tuossa videolla, niin heti jos rupeaa tulee vähän ylämäkeä, niin sitä joutuu potkimaan vauhtia ja keventämään painoa tuosta, että se ei silloin pysty nousemaan ylämäkeä kunnolla, varsinkaan jos on syvempi lumi. Ja ajaminen vaatii jonkunlaista fyysistä kuntoa, että jos on aivan rapakunnossa, niin se ei onnistu. Ja ainakin jos tuolla vaikeimmassa maastossa ajaa. Että se on ainakin yksi, ja sitten se, että tosiaan toi syvän lumen ominaisuudet on aika huonot tässä, että se vaatisi jatkokehitystä. Ja sitten se, että tässä nyt ainakin mulla vielä niin pakokaasut tulee suoraan täältä, eli suoraan kuskin päälle, ja vaatteet sitten haisee. Toki haisee ne kelkassakin sitten, mutta ihan semmonen simppelein ratkaisu siihen olisi kääntää tätä 90 astetta. Täytyisi katkaista tuolta tuo pakosarja ja kääntää 90 astetta, niin se ampuu sivuun ne pakokaasut, niin se auttaisi jo vähän. Tai sitten laittaa kokonaan semmonen erillinen pakoputki, joka tonne alemmas sitten pöhöttäisi sen pakokaasun. Ja sitten se, että kyllä varsinkin semmoiseen lumeenjuuttumistilanteessa, niin pakki olisi aivan loistava ratkaisu tähän, että sais pakin siihen ja sitä kautta sitten pystyisi peruuttelemaan, että ei tietenkään tämän kääntyvän takasysteemin kanssa niin kätevä ole, mutta se auttaisi kuitenkin monessa tilanteessa, että valitettavasti ei ollut pakkia nyt tässä kelkka-aihiossa, minkä nyt sain, että on kuullut puhuttavan, että voisi olla sitten semmoinen voimansiirtoon asennettava pakki rattaisto sinne, tai sitten sähköpakkia on myöskin joku miettinyt, että sekin voisi olla toimiva ratkaisu tuohon. Toimisi vähän niin kuin starttimoottori. No sitten tuosta budjettipuolesta vielä sitten, niin mäpä kerron siitä vähän tarkemmin, että mitä tässä on niin kuin budjetin osalta nyt missä ollaan menossa. Että mehän katsottiin silloin siinä ensimmäisen testiajon jälkeen, että paljon oli mennyt rahaa, oli joku 1200 € suunnilleen mennyt, ja nythän sitten tässä on sitten investointeja jouduttu sen jälkeen tekemään aika paljonkin, ja tässä sitten lisätietoa siitä. Eli tosiaan tuohon testiajoon varten, niin siihen vaiheeseen mennessä oli mennyt se 1180 rahaa. Sain myytyä ne vanhan kelkan osat kaikki yhdessä läjässä, ja siitä sain 100 rahaa takaisinpäin. Sitten ne latauspuolat maksoi 118 €. Toi kytkin, millä vaihdetaan valoja, ja kahvanlämpäreiden vipu ja starttivipu, ja siinä oli myöskin tollanen ryypyn vipu, mitä en ole vielä laittanut toimintakuntoon, niin se maksoi 33,8 €. Jänniteregulaattori oli 23 €. H4 LED-volttimo oli 27 €. Sitten 4 putkea tuohon aisaan, ja sitten siihen
aisan kiinnikkeeseen, eli siihen runkoon, mihin se aisa tuli kiinni, niin se oli reilu 50. Sitten piti maksaa 24 € siitä vuokraa, että pääsi hitsailemaan noi vehkeet kasaa. Sitten tuo 38-piikkinen eturatas ja siihen liittyvä kartioholkki oli aika hintava, eli 86 €. Ja sitten vielä kalliimpi oli toi Comet 40-sarjan variaattorirulla ja tosiaan se piti Briteistä tilata ja siihen tuli sitten tullimaksua ja alvia päälle ja sitä ei mistään EU-alueelta ollut saatavilla eikä Jenkeistäkään olisi halvemmalla saanut. Sitten tuo jarruletku oli myöskin aika kallis, oli tollanen custom made jarruletku ja sitten tietysti taas kerran iso kasa pultteja, muttereita, sitten oli tuo mittariston boksi, maalia ja sitten reunanauhaa, mitä on laitellut tonne noin. Meni 52 € siihen. Ja sitten tuohon lana-systeemiin, niin siinä meni sitten, oli pultteja ja vähän lattarautaa ja sitten se musta putki ja erilaisia kiinnikkeitä siihen, niin 75 €. Siihenhän mulla ne puuosat löytyi tuolta sitten valmiina, ettei tarvinnut niitä erikseen ostaa. Mutta yhteensä semmonen 1900 € meni, että tämän tyyppinen budjetti, että ei se ihan ilmasta ollut, ja kun ottaa vielä huomioon sitten tosiaan tuo työaika, mikä siihen on mennyt, niin ei ole halpaa suoraan sanoen tämä mutta sitäkin mielenkiintoisempi hanke ollut. Joo, tuohon videon loppuun vielä laitan tässä speksit näistä, minkälainen teknisesti tämä laite nyt on ja mitkä nuo tietyt mitat tuossa on, että siitä voi olla jollekin apua. Joo, ei muuta kuin todella lämpimät kiitokset siitä, että oot katsellut tämän videon tänne asti ja oot ehkä toivottavasti käynyt katsoa näitä aikaisempiakin tämän sarjan videoita ja kovasti toivoisin, että kävisit painaa sitä subscribe-nappia tuolta kanavalta ja siellä on tulossa kuitenkin sitten varmaan jonkunlaista aktiviteettia videoiden muodossa esiteltynä tässä pitkin tulevia aikoja ja siitä on sellainen hyöty, että jossain vaiheessa sitten kun tarpeeksi tulee tilaajia, niin näistä teillekin näkyvistä mainoksista voisi sitten mainostuloista pieni siivu tulla mulle itselleenkin, niin mutta se vaatii sitten aikamoisen määrän noita tilaajia, että sen takia näitä tilaajia toivotaan tässä näissä videoissa aika usein, että kävis painaa sitä subscribe-nappia. Mutta ei muuta kuin palataan sitten muiden videoiden merkissä asialle. Kiitos, moi!